Tässä on mun pikkuveli. Hän vetää hirveän hyvän tempun. Mut sitten mun temppu, kun mä näytän, tää on ihan mini-video. Me tehdään mun pikkuvelin kanssa semmonen minileffa. Kerro niille. Me tehdään mun pikkuvelin kanssa minileffa. Me ollaan vielä harjoittelemassa. Että me tehdään semmonen minileffa puolen tunnin ilman editointia. Nythän vetää. No niin, kuvassa nyt tuo. Mä kusen tän. Tää on joku ilmapyörä. Niin. Miku, saako mennä tähän? Taas. Tutut tänne. Ja porko. Tuo. Hän tekee nyt. Mä peilaan. Hieno! Ja tää video oli tässä. Jos piditte. Muistakaa laittaa kommentteihin. Ja tykätkää, koska mun pikkuveli tykkää katsoa mun videoita. Joo, joten moi moi. Vilkuta. Moi moi.